Minun nimi on Julius Jupiter. Tämmönen lahjoitus. Tämmösen lahjoituksen to. Joo, tuommosia tuli lahjoituksia vielä. Lahjoituksia tuli, elikkä sieltähän tuli oven taakse tullut tämmöset lahjoitukset. Terveisiä Kajaanista. 16.22 tuohon. Joo, kiitos vaan. Kiitos vaan alueen tuojalle. Joo, tuommosia oli joku tullut. Joo, tuommoinen oli tullut oven taakse. Kaikki voimat on läsnä. Päässä hienossa paikassa! Ei vittu, teillä on. Ota. Täällä on öljypohjan vaihtoa ja sun muuta. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tähän sarjaan. Tämmösen... Missä tämä on? Mäkkäristä ostettu tämmönen puolis oleva kokis, niin kuvitellaanko nyt joku, että minä juon tämän? Ei helvetti tuos. Se lentää tuosta ajan yli tuommoiset aina. Preeko vittu hius tämmönen, mikä on akko ja suoriste. Suattaa olla, että on tukka sen jälkeen kuin röllipeikolla, kun tuolla näin tukka, pitäisikö akalle ostaa? Joo, siellä se härskin mies nyt on. Härskin mies on siellä ja tuota... Korppaan peli 5 senttiä. Minä olen itse mies. Mutta nyt unohdetaan pallo ja pillu ja lähdetään katsomaan Suomen peliä. Jaksa enää vittu! Mä en jaksa enää! Voi vittu! Öttiin! Kiitos pottukoiralle paljon tästä... avusta, että annoit sitä pissipaperia.